Terve kaikille, meikäläinen on Raitseri ja tässä videossa. Okei, guys, Kolorhammeri pelaa Skyrim. Morjesta vaan kaikille, mun nimi on Leinonen ja tota... Sä oot Tepitassa, terve. Tervetuloa kaikille, meikäläinen on Raitser, tämä mies tässä ja tossa on mun mikki, yes. Minkä takia mä teen tätä videota tässä näin, on se, että tossa aiemmin näitte, se on jompikumpi näistä suunnista vissiin toi. Siellä niinku takanapäin. Oli toi intro, mikä ilmoitti meidän striimistä, mikä tulee tapahtumana huomenna. Huomenna 30.6. kello XXXX, mikä tullaan myöhemmin ilmoittamaan. Niin, ja siellä tulee olla striimi, missä on minä, Kolorhammer, Leinonen, Kamdo ja Tepimiil. Pidetään hauskaa meillä, ollaan tää chill, ja ollaan pitämässä hauskaa. Jee, hienosti sanottu, hyvä. Mutta joka tapauksessa, niin huomenna se striimi tulee koostumaan siitä, että nuo kaverit tulee tänne meille. Me pölistään, ehkä vähän nautitaan joitain... energiajuomia, joo, vaikka niitä, ja sitten yritetään viihdyttää mahdollisimman montaa ihmistä, ja siitä tulikin mieleen, että jos teitä kiinnostaa saada sinne enemmän ihmisiä, eli kiinnostaisi mainostaa, niin tuossa alhaalla on linkki siihen introon, niin kuin voitte ladata sen ja upata jonnekin ja laittaa vaikka tämmöisen höpinän siihen perään, että tämmöinen on tulossa. Jos kiinnostaa, ei tietenkään ole pakko, mutta mietittiin sitä, että kun Kolorilla oli se äärimmäisen kova 120 tunnin stream, mikä oli äärimmäisen kova, niin kuin sanoin, äärimmäisen kova, niin... siellä oli parhaillaan vähän reilu 1000 katsojaa, niin yritetään saada se tonne lauantai-striimiin, koska tietenkin siellä on se Kolori, siellä on Leinonen, minä, Kamdo ja Tepimiil, niin tietenkin me saadaan paremmin kuin Kolori yksin. Niin. Joka tapauksessa niin ihmeessä kaikki katsomaan sitä, me ihan varmasti yön yli tai sinne jonnekin yön myöhään striimaillaan. Aloitetaan siinä joskus iltapäivällä ehkä, huomenna tulee siitä tarkemmat ilmoitukset. Ja sitten tietenkin voitte sanoa kavereille ja mainostakaa meidän striimiä ja kaikkea muuta vastaavaa tyhmää, mitä tässä nyt voisi höpistää. Mutta siis joka tapauksessa idea vaan on se, että me viihdytetään teitä, pidetään itse erittäin hauskaa siellä ja yritetään olla kuolematta siihen. Traaginen striimaus on niin raskasta, on kyllä. Ja näin. Tässä ei oikeastaan sen kummempaa höpinää, ehkä tulevista vlogeista jotain, koska mulle tuli äärimmäisen hyvä idea vlogiin, mitä mä en kyllä teille aio sanoa, en sano, koska se herran kautta nainen, luultavasti herra, sanoi mulle ja lähetti privatemessa, että teet tämmönen, se oli erittäin hyvä idea, ja saatte nähdä, luultavasti tulee olemaan ensimmäinen vlogi, minkä mä teen, mä en tiedä miksi mä heiltä mun sormeja koko ajan, ja se on sunnuntaina, maanantai, tiistai, joskus silloin mulla on maanantai, tiistai, vapaa, woohoo! Niin, joo, silloin ainakin tulee vlogi, jos ei muulloin, tai jos ei aiemmin. Jep, mutta eipä tässä sen kummempaa, kunhan tulin sanomaan, että striimi, jos haluatte mainostaa vielä kerran, niin voitte laittaa sen tuosta alhaalta se intro johku, ja tulkaa ihmeessä oikeasti katsomaan, siellä ihan varmasti tulee olemaan hyvä setti. Ainakin meillä on hauskaa, jos ei kellään muulla on hauskaa, ja mä uskon, että jos meillä on hauskaa, niin luultavasti katsojallekin on hauskaa, mä vähän veikkaisin. Ja me pelataan siellä ihan randomisti vaan kaikkea, ihan outoa, siis mitä nyt tulee mieleen, jos joku pyytää jotain, sitten on silleen, no pelataan vaan niin. Ja näin, niin, eipä siinä oikein sen kummempaa, oikeesti tulkaa tsekkailee kautta, jos saatais katsojaennätyksiä rikki ja näin. Ja tosiaan se oli twitch.tv/raitseri, eli meikäläisen Twitchissä, mun pitää olla tälleen poikittain, että mä näen koko ruudussa. Ja näin, niin, tulkaa. Huomenna tarkemmat ilmoitukset, mä en tiedä miksi mä höpisen tässä 3 minuuttia ihan samasta asiasta koko aika eri sanoilla. Varmaan samoillakin sanoilla, mutta ihan sama. Ei si mitään. Haluatteko tulla katsoa? Kyllä haluatte, joo. Noniin, hyvä, nyt loppu tämä, koska mä en saa mitään aikaiseksi, koska mä en sano mitään järkevää. Hyvä, moro, nähdään. Brrr.